teille kaksivaltaisen kysymyksen. Toinen on se, että minä sanon, että tämä maailman ja Suomen energiajärjestelmä on muuttumassa. Ja uskotteko te siihen, että se energiajärjestelmä on muuttumassa, koska sillä on niin kuin tietty merkitys. Ja toinen on sitten se, että se muutos on sitä, että meillä aikaisemmin me oltiin varmaan huolettomia siitä, että lämpö ja sähköä riitti, kun me tehtiin se niin päin, että tehdään niin, kuin niin paljon näitä voimalaitoksia on, että vaikka me kaikki lähdettäisiin nyt sähkösaunaan samaan aikaan, niin sähköä riittää. No nythän tämä muutos on siihen, että se tulee monimutkaisemmaksi ja siihen tulee osallistumaan enemmän tyyppejä. Siinä on vaihtelevaa tuotantoa, aurinko ja tuuli. Meillä on sitä bioenergiaa, meillä on energiatehokkuutta, lämpöpumppuja, meillä on kysyntäjoustoa. Niin nämä on enemmän kuin se uskon asioita. Nyt kysymys on siitä, että uskotteko tähän muutokseen ja se, että onko se muutos hyvään suuntaan vai ei? Joo, kiitos. Varmaan muutosta tulee ja muututaan kovasti. Ja tämä, että näihin hybridimalleihin, että meillä on niin monta erilaista tapaa valmistaa, tuottaa, käyttää ja muuta energiaa, niin se on menossa siihen suuntaan, että enemmän tarvitaan huoltopuolen kavereita ja huoltotoimia ja muuta. Ja sitten kun on moninaiset järjestelmät, niin jokainen oma tuotantotapansa vaatii omat sitten vuosittaiset huoltotoimenpiteet ja sitten sitä jatkuvaa huoltoa. Että onhan sillä sitten työllistäväkin vaikutus, mikä tietysti voi jossain määrin olla positiivista, mutta sitten jos ajatellaan nyt sitten, että Suomeen tuodaan edelleenkin huomattomat määrät öljyä ja muuta poltettavaa materiaalia, niin ne on mun mielestä se, että mikä pitäisi olla vihreä linja, että niistä päästäisiin eroon ja siirryttäisiin sitten tähän sähköpuoleen, millä pystytään liikkumaan ja muuta, mutta siihen ehkä toivoisin, että löytyisi tämmöistä vihreätä ajattelua kaikilta puolueilta, että päästäisiin siihen vihreämpään ja sitten vähemmän päästöllisempään lämmitys- ja energiamuotoihin. Joo, kyllä mä uskon niin lähtökohtaisesti tuon muutokseen tuossa niin energiasysteemissä, mutta tietysti se pitää olla semmoinen, että vaikka ei tehdä niin paljon voimaloita, kun enää meillä kuitenkin on sen verran sitä kapasiteettia lisää sitä tuotantoa, mikä me sitä lisää tarvitaan, ettei sitä tarvitse sitten ostaa ulkomailta. Sama asia fossiilisten polttoaineiden kanssa. Mä en halua, että meidän pitää esimerkiksi ostaa kaasua tai sähköä tai öljyä Venäjältä, joka voi hyvin jossain vaiheessa keksiä käyttää sitä poliittisena työkaluna siihen vaiheessa, tulee kiistoja. Sanoisin, että siinä mielessä uskon muutoksen, että se on joka tapauksessa tapahtumassa. Että se, että onko se hyvä vai huono suuntaan menossa, niin siitä on tosi vaikea tällä hetkellä sanoa, koska tuntuu, että kenelläkään ei ole sellaista kokonaiskuvaa eikä kukaan oikeastaan ohjaa tätä tekemistä. Joo, jotenkin ehkä jättää vastaamatta tuohon siinä mielessä. Joo, kyllä uskon muutokseen ja se on hyvä uskon, koska meillä on sitten lisää mahdollisuuksia myöskin tuottaa ja kuluttaa energiaa enemmän joustavasti, niin kuin vähän niin kuin tämä niin kuin on puhuttu aikaisemmin. Ja esimerkiksi se saunaköyttö, vaikka kaikki pistää sen päällä, niin ei se ole mikään oikeastaan ongelma, kunhan muut laitteet osaa reagoida siihen. Että esimerkiksi tulevaisuudessa luultavasti ladataan autoja myöskin suurella teholla, ja niitä ei tarvitse ladata just silloin, kun käydään saunassa esimerkiksi. Niin kyllähän tämä niin kuin tekniikalla sitten hoituu ihan hyvin. Sitten ehkä niin kuin yksi asia, mikä voisi myös muistaa, että kaikki energia, mikä me käytetään, on käytännössä sitten loppujen lopuksi peräisin auringosta. Onko se sitten fossiilista, että sitten se on kerätty kauan sitten, tai onko se sitten kerätäkö se aurinkopaneele vai kerätäkö se metsän kautta niin, että metsä sitoo sen energian ja me poltetaan se. Niin se on enemmän siitä, sen takiahan fossiilit polttoaineet on ollut vain pannassa sen takia, että sitten päästetään takaisin ilmaston, mikä on sidottu maan alle. Mutta muutenhan niin kauan kun käytetään aurinkoenergiaa, niin kun jos se olisi tuotettu vuosi sitten suurin piirtein tai nykypäivänä, niin eihän se sitten olla niin kuin sanotaan tuossa kestävässä kehityksessä.
Niin, no kyllähän muutos on jo tapahtunut nyt tälläkin hetkellä Turun alueella, tai Turun kaupungin alueella saa biodieseliä, joka on täysin jätteestä tehtyä. Ja sitä voidaan käyttää, siihen on paljon useita jakelupisteitä. Jostain ihme syystä Turun kaupunki ei sitä käytä. Tai se ihme syy on siinä, että oliko se tämän kustannukset oli 12 senttiä litralta korkeammat kuin mitä fossiilisen biodieselin dieselhinta on. Eli näin pienestä on kyse silloin, kun puhutaan ympäristöteosta. Tähänkään Turku ei ole valmis maksamaan sitä 12 senttiä litralta enempää. Sähköautojen tai sähkökulkuneuvojen osalta ylipäätään ollaan vähän pikatiellä, jos puhutaan, että ne on puhtaita. Puhtaita liikennemuotoja. Sähkö tulee jostain. Se tulee joko kivihiilestä, se tulee atomivoimana tai sitten se tulee Ruotsin tai Norjan atomivoimaloista. Tai sitten se tehdään biodieselinä, biovoimana. Jostain se täytyy tulla, eli sähköauto ei sinänsä ole mikään puhdas kulkuneuvo. Joo, nyt kun tässä puhutaan muutoksesta ja siitä, että uskonko mä siihen, niin mä oikeastaan haluaisin viedä tämän keskustelun vähän isommalle tasolle. Eli siis jos puhutaan nyt vihreän energian tavallaan vallankumouksesta ja siitä, että se ottaa valtaa ja ylipäätään vihreän talouden valtavirtaistumisesta, niin kyllähän mun mielestä se on jo hyvin vahvasti käynnissä ja sen näkee ympäri maailmaa. Mutta siis mun mielestä se ei riitä. Et se keskeinen ongelma meillä on, jos puhutaan ilmastonmuutoksen kaltaisesta hyvin meidän jopa käsityskyvyn rajoilla olevan suuruusluokan ongelmasta, niin tämä vihreän talouden murros ei riitä, vaan se energiakulutuksen lasku on siinä ytimessä. Mun mielestä maailmanlaajuinen ilmastopolitiikka ei ole pystynyt siihen vielä vastaamaan. Eli YK:n ilmastonmuutossopimus, joka tehtiin nyt Pariisissa uusi, niin vaikka nyt on kunnianhimoisempi kuin koskaan, niin ei siltikään ole riittävällä tasolla. Eli mä koen, että uusiutuvan energian esimarssi ja muu vihreä talous on sivuosassa tässä. Että se energiakulutuksen lasku on se, että meidän on ihan turha oikeastaan tehdä mitään muita asioita, jos me ei saada sitä laskuun. Että aika isoja ratkaisuja tarvitaan aika pian. Ja sitten kun valtiot saadaan mukaan riittäviin päästövähennysvelvoitteisiin, niin sen myötä myös kaupungin ja sen myötä tästä tulee myös kunnallispoliittinen asia. Ihan samalla tavalla kunnissa pitäisi olla päästövähennysvelvoitteet. Että mä en näe, että toivoisin, että vapaaehtoisuus riittäisi, mutta kun on ilmastonmuutoksen kaltaisesta ongelmasta kyse, niin toki kannusteita myös, mutta ne eivät riitä. Niin mä koen, että tämä muutos, mistä puhutaan, niin mä toivoisin, että se olisi enemmän myös tähän suuntaan. Kyllä, uskon muutokseen ja mun mielestä on selkeästi havaittavissa, että se muutos on tapahtumassa pois sitä keskitetystä energiatuotannosta. Ja jos mennään tähän, että tuli kommenttia, että ei ole mitään semmoista suurta kuvaa, että mikä on periaatteessa se muutoksen maali tai että mihin suuntaan ollaan menossa, niin oma sen ajan, kun olen alalla ollut töissä, niin olen saanut semmoisen periaatteessa unelman, että nostetaan nyt ydinvoimapöydälle, että Suomessa olisi peruskulutuksen verran keskitettyä suurta tuotantoa. Sen päälle olisi uusiutuvia varastointijärjestelmiä ja joustavaa kulutusta. Tämä periaatteessa auttaisi siinä, että me saataisiin kulutuspiikit pois, jolloin myös sitä sähköverkkoinvestoinnit olisi pienempiä, koska ei tarvitsisi investoida sen suurimpaan kulutukseen, vaan semmoinen keskivertaisempaan kulutukseen, joka on koko ajan. Tai semmoinen suunta, johon haluaisin, että muutos menisi. Kiitos.
jos sopii kommentoida vielä ja vaikka rohkaista vähän panelista, ja kun oli vaihtelevaa keskustelua ja tosi hyviä alustuksia ja hyviä kommentteja paljon, mutta halusin ehkä sen sanoa, että energiapolitiikan tilannekuvasta, että muutosta on aika paljon ja eri tasoilla on niin kuin ilmaston kannalta hyviä tavoitteita. Ja Turunkin valtuusto teki yksimielisesti strategiapäätöksensä, eli päätös siitä, että pyritään olemaan 2040 hiilineutraali. Kaupunkialue on yksimielinen, se kertoo aika vahvasta poliittisesta tuesta sille tavoitteelle ja myös siitä, että se on niin kuin kansalaispiirien omaksuma ja hyväksymä. Sen lisäksi globaalilla tasolla Pariisin ilmastosopimus Suomessa nykyisen hallituksen ohjelmassa linjaus, että fossiilisista polttoaineista pyritään eroon ja hiilenpoltto loppuu Suomessa 2020-luvun aikana. Ja näihinkin me tietysti on Turun energiapolitiikassa varauduttu, eli on varauduttu siihen, että esimerkiksi fossiilisen kapasiteettia alennetaan, ja kun mietitään näitä investointeja, parannuksia ja toimenpiteitä, niin on hyvä miettiä myös siitä, että mikä se lähtötilanne on. Ja jos ajatellaan vaikka tämän hetken tilannetta, niin Turun kotitalouksista, kun kaukolämmön kattavuus on 90% ja siitä 60-70% tuotetaan tällä hetkellä hiilellä, niin se tarkoittaa sitä, että yli puolet kotitalouksista tällä hetkellä on hiilellä tuotetusta lämmöstä riippuvaisia. Ja nyt jos otetaan vertailuryhmäksi vaikka muut suuret suomalaiset kaupungit ja katsotaan, mikä on niin kuin hiilen osuus, mikä on turpeen osuus ja mikä on se rakenteellinen, siis tuotantorakenteesta johtuva tekninen sitoutuminen niihin polttoaineisiin, niin ehkä tuosta Naantalin investoinnista kuitenkin esittäisin sen kommentin, että se tosiaan meillä mahdollistaa hiilestä luopumisen kokonaan, eikä ole mitään välttämätöntä syytä polttaa siellä turvetta. Ja jos lähdetään siitä lähtötilanteesta, että ajatellaan mitä siellä tapahtuu, niin siellä korvataan laitos, joka tällä hetkellä toimii lähes kokonaan hiilellä, niin laitoksella, jota voidaan ajaa tarvittaessa kokonaan uusiutuvalla polttoaineella. Että vaikka lähtötilanteessa ensi vuoden alussa siellä poltettaisiin tässä uudessa laitoksessa vaikka puolet hiiltä, niin se tarkoittaisi kuitenkin sitä, että meillä kaukolämpö tuotettaisiin uusiutuvilla silloin jo 60-70%, mikä on erittäin iso ja nopea muutos nykytilanteeseen verrattuna. Muutos, mihin mikään muu suuri kaupunki Suomessa ei tällä hetkellä ole taipumassa. Eli tavallaan vähän kontekstia siihen. No sitten on kysymys siitä, että mikä on biopolttoaineen kestävyys ja mikä on puun käytön kestävyys Suomessa. Ja miten tavallaan valtiolinjaukset tällä hetkellä suhtautuu siihen. Viime viikolla joukko tutkijoita tuli julkisuuteen kannanotolla. He on huolissaan valtion tämänhetkisestä linjauksesta puun käytön suhteen sekä ilmaston näkökulmasta että sitten luonnon monimuotoisuuden säilymisen näkökulmasta. Ja tämä huoli on syytä kuulla ja ottaa vakavasti. Ja kaupunkitasolla, mutta myös valtiotasolla Suomessa täytyy miettiä sitä, että mikä on kestävä puunkäyttö, mistä se puu otetaan, miten sitä käytetään. Sanotaan, että Suomessa on puuta. Nyt jos sillä puulla sitten tuotetaan pelkkää lämpöä jossain asuinalueella tai kaupungin osassa, niin sillä on tietty hyötysuhde sillä prosessilla. Jos sillä puulla tuotetaan samassa prosessissa lämpöä ja sähköä, niin se hyötysuhde on huomattavasti korkeampi. Eli siinä puun käytössäkin täytyy ajatella sitä kokonaiskuvaa. Mutta on kyllä huomattava se, että ei voida perustaa niin kuin lämpöhuoltoa eikä energiahuoltoa semmoisen voimakkaasti kasvavan biopolttoaineen käytön varaan, vaan täytyy nähdä, että täytyy päästä energiatehokkuuteen ja energian säästöön, ja se on kyllä se linjaus, mitä Turun kaupunkikin tavoittelee. Energiayhtiön kanssa käynyt valmistelussa ja keskustelussa on varauduttu siihen, että kaukolämmön kapasiteetti tulee alenemaan ja Naantalissa on tarkoitus ajaa sitä hiilikapasiteettia kokonaan alas. Sinnehän jää vielä yksi hiililaitos varavoimaan. Ja hallituksen linja on siitä, että 2030 mennessä hiilenpoltto loppuu Suomessa, niin on ainakin Turussa otettu ihan tosissaan. Mitä tulee kaupungin varojen käyttöön ja siihen, että onko ne sidottu tähän Naantalin ratkaisuun, niin Turku Energian
energiainvestoinnit 14-18 uuteen tuotantoon, joka pitää sisällään myös tuulivoimaosuuksien laajentamista, aurinkosähköä, lämmön talteenottoa, huippu- ja varalämmön ja voiman lisäystuotantoa tai lisäysinvestointeja. 100 miljoonaa on siis Turku Energian rahoitusta, 200 tulee yhteistyökumppanilta, lähinnä Fortumilta. Sen lisäksi nyt Turun kaupungin investointiportfolio on 700 miljoonaa euroa seuraavan 4-5 vuoden tällä taloussuunnittelukaudella. Eli ei todellakaan ole kysymys siitä, että kaupungin rahat olisi jotenkin kiinni tässä Naantalin ratkaisussa. Päinvastoin meillä on kyllä investointivaraa ja mahdollisuuksia. Ja esimerkiksi viime viikolla on Euroopan investointipankin kanssa käyty neuvotteluja siitä, että minkälaisia ilmastoinvestointeja Turussa voitaisiin tehdä ja voitaisiinko saada muutaman 100 miljoonan paketti kasaan. EIP pitää hyvin tärkeänä sitä, että näillä investoinneilla, mitä tehdään, niin on voimakas ilmastonmuutosta hillitsevä vaikutus. Eli he ei kelpuuta sen tyyppisiä investointeja, jossa tehdään niin kuin business as usual tyyppisiä ratkaisuja, vaan täytyy olla selkeä päästövähennysvaikutus. Tällainen valmistelu on muun muassa käynnissä. Sitten energiatehokkuuteen ja mahdollisesti kaupungin kiinteistöissä tapahtuvan aurinkoenergian tuotantoon muun muassa on neuvottelut, valmistelut käynnissä kuntarahoituksen, vihreän rahoituksen instrumentin kanssa, ja näitä käydään koko ajan. Ja ehkä sitten sellaista, niin kun halusin vähän ehkä haastaa tai rohkaista niin kun optimismiin, että kun tässä nyt näiden asioiden parissa on niin kun ison osan työurasta eri tavoin ollut parikymmentä vuotta, niin mun mielestä nyt on niin kun parempi tilaisuus muutokseen kuin mitä on missään vaiheessa aikaisemmin ollut. On paljon halukkuutta, on paljon uutta teknologiaa ja on myös investoreita liikkeellä. Jos katsotaan sitä, miten uusiutuvan energian ratkaisujen tai energiatehokkuuden investoinnit on globaalisti kasvanut viime vuosina, tai miten Kiina esimerkiksi on muuttanut aika nopeasti suuntaa siinä asiassa, niin ilmastonmuutos, joo, erittäin suuri huoli ja aiheuttaa itsellenikin pessimismiä aika paljon, mutta toisaalta tämä kenttä, missä nyt toimitaan ja miten kehittäjät ja pääoma, niin se on kyllä ihan erilainen kuin mitä se oli 10 vuotta sitten, puhumattakaan 20 vuotta sitten. Että siinä mielessä niin kun meillä on nyt Turussa hyvät tavoitteet ja meidän kannattaa nyt tarttua niihin ja tehdä niitä. Ja mä uskon, että kyllä me se biodieselikin vielä sinne busseihin saadaan, kun teette hyviä päätöksiä ja sähköbussit tuolla jo kulkee ja biokaasu on tulossa liikennekäyttöön tai on mahdollista jo tankata Turussa. Sitäkin tuotetaan sillä tavalla, että jätevedestä otetaan ensinnäkin kaikki hukkalämpö talteen ja sen lisäksi kaikki jäteveden käsittelystä syntyvä liete otetaan talteen ja siitä tuotetaan biokaasua ja nyt siitä tullaan jalostaa sit myös liikennekäyttöön. Mutta totta kai paljon on haasteita ja kaikki ratkaisut ei ole hyviä, toiset on parempia, toiset on huonompia ja eteenpäin täytyy päästä, ei ole vaihtoehtoja sille. No niin, kiitos Risto. Ja musta tuntuu, että tämä on sellainen hieno mahdollisuus siihen, että nyt Risto loi sitä isoa kuvaa, mitä tässä kaivattiin, niin mun mielestä tämä on hyvä opettaa siihen, että nyt te saatte itse kukin niin kun muotoilla mielessänne sitä, että mikä olisi teidän mielestä nyt sellainen teidän oman niin kun näkemyksen ja vaalikampanjan edistämisen kannalta se mitä te haluatte sanoa ihmisille, teidän suhtautumisesta energiapolitiikkaan ja sen isoon kuvaan saa liikkua niin korkealla kuin haluaa ja maalata niin isolla pensselillä kuin vaan pakista löytyy. Joo, se on kysymys väliin. Mikä se kysymys on? No, täällä Turun kaupungin edustaja piti tosi hyvän puheen ja tämmöisen niin kuin rohkaisevan puheen. Ja otetaan esimerkkinä sitten tämä pääkaupunki Helsinki, niin siellä poliitikot, eli te teitte päätöksen, että Hanasaaren voimalaitos, hiilivoimalaitos lakkautetaan 2024. Ja sen päätöksen teki nimenomaan poliitikot. Ja täällä on puhuttu, että Naantalissa voimalaitos, niin siellä käytetään pääosin hiiltä nytten. Niin pystyttekö te, vai uskalletteko tehdä päätöksiä, että siellä ei käytetä tietyn vuoden jälkeen enää hiiltä? Tämä oli tämmöinen kysymys. Joo, kiitoksia. Siitä varmaan tulee pieni yksityiskohta tähän
isoon kuvaan. Jos... No, tähän kysymykseen ensimmäiseksi, niin itse kun opiskelen kanssa teknistä alaa, sitten on sähköalan hommissa, niin se, että sä teet energiaa periaatteessa tuotannon päätöksenä, poliittisena päätöksenä, että toi päivä se loppuu, on mun mielestä vähän niin kuin älyisesti halpaa siinä mielessä, että se on populistista, että toi päivä se loppuu, se pitäisi periaatteessa katsoa pidemmällä aikatähtäimellä, että miten se saadaan järkevästi lopetettua, että se pitää olla se pitkä aikavälin tavoite. Sitten mitä mä haluaisin viimeiseksi ehkä tässä sanoa, niin kuka teistä haluaa opettaa mulle enemmän Turun lämpöverkon toiminnasta? Et mun yleinen asenne periaatteessa tämmöisen energiapolitiikkaan ja melkein kaikkeen asiaan yhteiskunnassa on se, että jos mä en tiedä, niin mä haluan kysyä jotain, joka tietää enemmän. Kiitos. Joo. Vastaukseni kysyjälle ensin, kyllä, olen valmis tehdä se mieluiten heti. Että mä tavallaan niin kuin, kun sekä Suomi että Turku on sitoutunut siihen hiilineutraaliuteen, niin toivoisin, että sitä hiiltä ei olisi tarvinnut lähteä rakentamaan lisää ollenkaan. Ja niin kuin tässä Risto vielä mainitsi, niin se laitos on valmis toimimaan sillä uusiutuvalle kokonaisuudessaan heti, niin tavallaan niin kuin, siitä vaan. Että mä niin kuin, mitä nopeammin se on mahdollista, niin sitä nopeammin se pitää tehdä. Ja sitten haluaisin kommentoida myös näihin, mitä Risto tässä sanoi, että biodieseliä kyllä kiitos, jos ei palmuöljyllä, jos ei se ole tehty palmuöljystä. Ja sitten taas toisaalta ehkä tässä tullaan sitten luotavasti siihen, mitä mä yleisesti haluan sanoa, niin kun Risto myös mainitsi, että tavallaan niitä yrityksiä on siellä kentällä paljon, jotka haluaa tehdä näitä ratkaisuja, että tavallaan että pöhinä on kovaa biotalouden tai siis vihreän talouden alalla, niin sitten kun saadaan valtiot ja julkiset toimijat sille samalle kentälle olemaan yhtä innoissaan, niin sitten me ollaan aidosti menossa johonkin suuntaan. Eli mun yleinen näkökulma on se, että jos me ei saada julkista taloutta ohjailemaan tätä kysymystä, niin tavallaan muut asiat ovat turhia. Et ne on iloisia asioita, mitä tapahtuu, ja on iloisia asioita, että business on lähtenyt tähän hommaan, mutta se ei riitä. Et julkinen talous on saatava lähtemään siitä, että mikä on ilmastonmuutoksen torjunnan kannalta järkevää. Et se on niinku sen pitäisi olla sellainen asia, mikä ensisijaisesti ohjaa meidän politiikkaa kaikilla tasoilla. Ja tosiaan siitä pitää kaikki lähteä, ja niinku mitä Turussa se sitten tarkoittaa, niin olisi ihan yleisesti se, että tehdään kannusteita kotitalouksien ja myös yritysten energiankulutuksen laskuun ja myös niin kuin ihan tehdään sellaisia tasoja, maksimikulutuksen tasoja, mitä tavallaan saa edes toteuttaa. Ja tosiaan, mitä tässä on aiheena tänään ollut, niin se hajautettu uusiutuva energia ohella ja sitten mä haluaisin myös nyt tässä loppupuheenvuorossa mainita sen, että on tosi tärkeää, mitä me investoidaan liikenteeseen. Että se on tullut tässä nyt vaan sivulauseissa tai hyvin, hyvin pikaisesti mainittua, mutta just se, että joukkoliikennettä pitää parantaa täällä uusin investoinnin. Eli itse kannattaa raitiotietä ja sen lisäksi sähköbussien lisäämistä. Ja sitten se, että polkupyöräilijöiden oloja helpotetaan tässä kaupungissa kunnollisella pyöräväyläverkostolla ja kaupunkipyöräjärjestelmällä ja keskustan nopeusrajoituksen laskulla ja sitten ylipäätään kevyen liikenteen väylien parantamisella. Ja just muun muassa myös sitten se, että sellaiset asiat kun lisätään kasvisruoantarjontaa Turun laitosruokailuissa. Että nämä on myös tärkeitä asioita, mutta kaiken keskiössä on se energiankulutuksen lasku. Kiitos. Joo. No, biokaasu jo mainittiin, että se on mainio tapa niin kuin, lietteestä tuottaa sellaista polttoainetta, mikä voi käyttää sitten busseissa ja niin edespäin. Yksi asia, mikä sitten on vähän nyt, että tämä jätteiden polttaminen, se on tämä jättepolttolaitos, sen häviämen Turusta, se on aika, sanotaan, ikävä asia, että jos joudutaan Tallinnaan, Tukholmaan ja muille niin kuin viemään sitä jätettä, kunhan se voisi olla käytettävissä oman lämmön tuotantoon tässä. Mutta se on vähän niin kuin mun mielestä ajankohtainen, että sille saisi aikaiseksi asioita. Sitten
Se, mikä myöskin niin kuin valtuussa voisi vaikuttaa, tietysti siihen, että tähän kaavoitukseen, koska jos otetaan nyt nämä aurinko, sähkö plus tuulivoima, mikä on niin kuin tällä hetkellä tosi edullisia energiamuotoja tänä päivänä, mutta ne kuitenkin vaatii tilaa. Eli ne on käytännössä teollisuuslaitoksia tavalla tai toisella. Ja niitähän käydään kova vääntö jossakin tuulivoimaloista, mutta jos osataan kaavoittaa niin, että niille annetaan sellaista teollisuuslaitostyyppistä tilaa, niin kyllähän meillä on muitakin teollisuuslaitoksia, eikä niistä on sit loppujen lopuksi niin suurta haittaa, kunhan mä tiedän, että se on kaavoitettu oikein. Sitten yleensä niin kuin lämpöpumpputekniikan edistäminen mun mielestä on ollut tosi tehokasta. Niin kuin todettu, niin siitä saadaan monesti puolet energiaa käytöstä pois esimerkiksi kiinteistöstä. Ja joo, vielä, niin mä haluaisin vähän sanoa, että sinänsä mä en näe energian käyttöongelmana, vaan se, että niin kauan kun se tuotetaan sillä tavalla, että ympäristöllä tai muulla ei ole haittaa. Niin esimerkiksi nyt nämä aurinkosähköjärjestelmät, niin periaatteessa niistä saadaan täysin ilman mitään häirintää millekään muulle asialle niin aika hyvän laatu, jotain hyvää energiaa. Joo, kun tehtävä asetuna oli, että saa sanoa niin kuin suurista linjastakin jotakin, niin kun tässä ei pöydässä jotenkin huomasin, että se on kaikilla tämän palo hukassa. Jotenkin mulla oli sellainen toive, että tässä niin kuin hyvin isosti käytännössä jokainen puolue Turussakin ja Suomessakin miettis linjojaan läpi. Et meillä nyt on oikeastaan niin kuin kaksi isoa ongelmaa, että meillä on monta puolueita, jotka puolustaa hyvin vahvasti bioenergiaa, jos on todella vahvoja ongelmia. Ja sitten meillä on käytännössä vihreät ja vasemmistot, jotka taas sitten vastustaa ydinvoimaa, jossa on hyvät puolensa. Tämä vaatisi kaikilta ilmastonmuutoksen rankentuminen ja vaikeutuminen, niin vaatisi nyt niin kuin rohkeita ajattelua, että itse mä olen päätynyt luonnonsuojelijana ja vihreänä niin kannattamaan ydinvoimaa. Toivoisin, että löytyisi vastaavasti Kepusta ihmisiä, jotka suostuu kritisoimaan biovoimaa. Joo, tuo yleiskysymyksen, missä kysyttiin, että onko vaan ottaa sanoa joku vuosiluku, milloin se lopetetaan kivihiilen käyttäminen, niin mä oon sitä mieltä, että se on pakko jossain vaiheessa ihan niin rehellisyydestä äänestä ei sanoa. Ja mitä niin tulee poliittisiin linjauksiin, mitä mä esimerkiksi valtuutettuna tekisin, niin sama mitä mä tässä on sanonut, niin vähennettäisiin riippuvuutta tuontienergiasta, tuontipolttoaineesta, eli käytettäisiin lisää biokaasua, biodieseliä, sähköbusseja. Ja kun Jaakki tuossa on noista ydinvoimasta, niin mäkin kannatan sitä sen ylläpitämistä, että se toimii tämän bulkkiratkaisuna. Sitten on tietty näitä vaihtoehtoja niin vesivoimia, jotka ovat oikeastaan aika todella huonoja. Vaikka vesivoima sinänsä on aina siilineutraali, mutta aina kun lyödään patoa johon jokeen, niin se heittää sen jäsenkaisille ekosysteemiset joet. Se on niin pääasiassa syy, minkä takia meillä ei ole esimerkiksi lohikaloja enää vesistöissä niin paljon, koska ne ei pääse kutuvaellukseen. Kannattaa miettiä kuitenkin semmoisessakin, mitkä niin kuin on näillä siilineutraaleja, että miten se kokonaisvaikutus niin kuin ympäristön kannalta loppujen on. Joo, isoille linjoille ja kotimaisuudelle kyllä, ja toi vähemmän niitä haaroja ja kaikenlaisia kokeiluita, että ja sitten toi mikä Turun politiikka on ollut epäonnistunut siinä, että lopetetaan joku ennen kuin uusi on tilalla, ja tuossa mainittiin just toi polttolaitoshomma, niin se on kyllä mennyt ihan mäkeä. Sitten on, jos ajatellaan ihan kuntalaisia ja muita, niin samanlaisia päätöksiä on tehty, lopetettu crossirataa, uutta ei ole vieläkään, vuosia on mennyt vaikka kuinka monta. Sitten on nämä, jos mennään näihin reuna-alueisiin, niin sieltä löytyy tämmöisiä, mitä koulut ja muut on rakentanut lapsille, skeittiramppeja ja muita, niin ne on purettu pois ja uudet piti tulla, mutta ei ole vieläkään näkynyt. Eli tämmöisille päätöksille, mitkä vaikuttaa kuntalaisiin ja muuhun paljonkin, niin niissä tarvii olla järki ja hyvät suunnitelmat. Eli jos jotain puretaan tai lopetetaan, niin tarvii olla valmiit
hyvät suunnitelmat ja sen jälkeen lopetetaan, niin silloin, se marssijärjestys on oikein, eikä tule tämmöisiä ikäviä pettymyksiä, niin kuin, että näitä hyvää energiaa kuskataan tuonne ulkomaille sitten, ja se ei hiilijälkeä ainakaan pienennä. Kiitos. Puheenjohtajana otan vapauden todeta, että nyt tämä tilaisuus päättyy. Ja mä haluan kiittää kaikkia panelisteja, että on ollut erittäin miellyttävää keskustelijoiden kanssa ja kuunnattujen mielipiteitä. Samoin kaikkia yritysedustajia, jotka olivat täällä heittämässä hyviä kysymyksiä. Ja lopuksi sanon vaan, että onnea kampanjoille ja sitten kaikille muille sanon, että muistakaa äänestää. Että se äänestämättä jättäminen ei ole ainakaan puhdasta ja uusiutuvaa energiaa. Se on kaikkea muuta. Se on yhdistelmätöntä terapiaa. Ei mitään, mutta kiitos ja hyvää illanjatkoa.